Näit huolen äidin silmissä. Kiukku on vaarallista. Kätkeydyt kipsiin, ettei vain kukaan huolestu. Kuulit, ne on toisenlaisia ihmisiä, jotka noin tekevät. Päättävät, tanssivat, uskaltavat. Puheliaampia, sosiaalisempia, hoikempia, rohkeampia. Olit vääränlainen. Liian pieni, hailakka ja herkkä. Katseesi kertoo tarinaa. Olit kerran onnellinen. Äitinä katraasi keskellä kukoistit. Oli tarkoitus, oli ilo. Kunnes vaadittiin, että on aika tehdä osansa yhteiskunnan hyväksi. Muuten et ole tarpeeksi. Kätkössä kipsin sisällä. Äidin sydän. Ehkä pian murenevat epävarmuus ja pelko, antaen tilaa sinulle, sellaisena kuin olet. Keskeneräisenä, mutta riittävänä.